Heipä hei kaikki tähän webinaariin. Aivan mahtavaa, kun olette tulleet mukaan. Mä menen heti asiaan. Meillä on paljon asiaa ja nyt mä alan jakamaan ruutua. Olen tehnyt sellaiset kalvot ja tutustunut tähän asiaan ja täytyy sanoa, että tämä on todella, todella mielenkiintoinen juttu. Ihan massiivinen juttu. Ja tässä tänä päivänä mä aion tässä webinaarissa esitellä nyt Metfin uutisia ja tilannekatsauksia aina tässä välillä, kun mä kerron tästä uudesta ERC-404-standardista. Ja sitten Marinin Mogulsista ja iDropista. Mä olen aika innoissaan siitä, kun Metfi on kehittänyt tämmöisen ihan uuden projektin tähän meidän vajaa 2 vuotta vanhaan Metfi DAO-ohjelmaan. Ja nyt mä näytän sitten, miten sä voit osallistua tähän iDroppiin ja sitten vastaan kysymyksiin. Ja sitten tämä on sitten, jos joku on ihan uusi, niin sitten lopuksi mä kerron, miten sä pääset tähän mukaan. Lähdetään katsomaan tätä juttua. Ja niille, jotka olivat siinä webinaarissa aikaisemmin, niin tämä on sitten uusinta, webinaarin uusinta, jonka mä nyt nauhoitan ihan vartavasti kaikki. Mutta ennen kuin mä menen tähän sitten syvemmälle, niin mä haluan sanoa kaikille, että mä otan niin kuin vastuun pois itseltäni, vastuu on kuulijalla. Eli tässä nämä esitetyt esimerkit perustuu henkilökohtaisiin kokemuksiin ja arvioihin. Enkä minä lupaa millään tavalla tuloja tai tuottoja tai voittoja. Niin kryptomaailmassa mä ei koskaan voi tehdä sellaista. Siellä on omat riskinsä aina. Itse päätät sitten, mitä teet tai olet tekemättä. Ja ainahan näin, niin kuin täällä sanotaan. Eli ei kannata koskaan panostaa enempää, kuin olet valmis menettämään. Heti tähän alkuun mä haluan kertoa, että mitä tämä ERC-404-innovaatio tarkoittaa. Siis se on protokolla standardi. Se ei ole lohkoketju, vaan se on erilainen koodaus, jossa niin kuin NFT voidaan jakaa osiin. Ja sitä sanotaan ERC-404. Ja tämä kehitti Pandora virallisesti tuossa helmikuussa. Ja tosi nopeasti se nousi sitten sen Pandoran kehittämä NFT 180x, eli muutamassa päivässä itse asiassa, kun se lanseerattiin, se nousi. Eli se nähdään kryptomaailmassa nyt tällaisena uudenlaisena NFT-innovaationa. Kun tässä nyt katsotaan, että miten nämä ominaisuudet sopii yhteensä ja verrataan vähän tämmöistä ERC-20 tokenia ja ERC-721 NFTtä ja sitten tätä uutta, niin totta kai tavalliset tokenit, Bitcoin, Ethereum, BNB, mitä niitä nyt onkaan, ne voidaan jakaa osiin. Ei tarvitse omistaa kokonaista Bitcoinia, vaan voi olla mukana pienillä osillakin. Niin tämä ERC-404kin on. Sen voi omistaa osina. Voi pikkuhiljaa kasvattaa sitä osuutta siitä NFTstä tai pikkuhiljaa luopua siitä NFTstä itse päätä. Ja sitten tämä protokolla NFT, niin eihän se sovi tietenkään tämän tokenin kanssa, vaan se sopii vaan NFT ja NFT. Mutta tässä se toimii myös NFT ja tokenin kanssa. Tämmöisellä tavallisella tokenilla on aina likviditeetti, eli sä voit myydä ja ostaa niitä ihan vapaasti silloin, kun haluat, minkä verran haluat, ja silloin on aina ostajia. No, tämmöisellä tavallisella NFTllä ei ole, vaan se on spesiaalia. Siellä ihmiset odottaa hinnan nousua ja sitten sopivaa ostajaa sille kyseiselle NFTlle. No, tässä sä pystyt tekemään ihan vapaasti sitä kaupankäyntiä. Ei tarvitse miettiä, että milloin sä voit myydä sen, vaan siellä on ostajat ja siellä on likviditeetti. Sä voit myydä milloin vaan. Tämä toimii kaikkialla. Ja tässä ei vaihtokelpoinen ominaisuus, vähän niin kuin kaikilla NFT:llä periaatteessa ollut, että se on ainutlaatuinen, uniikki NFT. Sitä ei voi jakaa osiin. Se on se yksi ainoa vaan, kun se on koodattu sillä tavalla, että se on se yksi ainoa vaan. Mutta tässä ERC-404, niin sitä voi muokata koko ajan. Se voi olla samanaikaisesti samanlainen ja samanaikaisesti erilainen. Eli se riippuu siitä, miten se muokataan. Eli se on ei vaihtokelpoista omaisuutta, mutta sä voit myydä kuitenkin niitä osia. Ja Metfi on kehittänyt tämän Marinin Mogulsin. Ja nyt se on siitä iDroppi menossa. Ja mitä tämä tarkoittaa käytännössä tämä iDrop? Siihen pääsee kaikki Metfi-jäsenet, eli ne, joilla on vähintään Metfi NFT ostettuna. Plankton, joka maksaa 10 USDT, eli 10 dollaria. Ja näitä jaetaan näitä tokeneita iDropissa 3 miljoonan edestä. Ja sitten oli vielä tämmöisiä lisäpalkintoja, 1,9 miljoonaa. Eli totaalinen arvo tälle on 6 miljoonaa. Ja sehän on Binancen lohkoketjun, se koodataan sinne. En tiedä, onko se ensimmäinen siellä oleva ERC-404-tokeni.
todennäköisesti ainakin pätevä näistä, koska tämä on luotettava projekti. Me ollaan Certicon auditoinut tämän kaikki koodit, älysopimukset moneen kertaan. Ja me ollaan siellä Certicin listoilla yli 10 000 projektin joukossa, kryptoprojektin joukossa, 200 joukossa. Eli tämä on ihan huippua. Ja CoinMarketCapissa itse asiassa me ollaan 400 parhaan tokenin joukossa jo. Ja olihan se nyt tiedossa, että Metfi tulee nousemaan sinne, mutta se on siellä. Ja nyt mä haluan mennä katsomaan, että miten nämä tokenit jaetaan. Ensinnäkin ne jaetaan 4 osaan. Niitä on yhteensä 10 000 näitä NFT:itä tai näitä tokeneita, Marinenmukus-tokeneita. Se on sama asia. Ja airdroppi jae, se päättyy tämä kampanja, tämä sosiaalisen median kampanja 21.5. Eli siihen asti voi kerätä niitä pisteitä, että saa kakusta isomman siivun. Ja sitten on steikkaus, eli sitten jos sä et halua heti myydä niitä pois, kun likviditeetissä on 1 000 tokenia, eli siellä on varaa 25.5. alkaen vaihtaa ne airdropit rahaksi, miksi tahansa kryptoksi haluat. Haluatko pitää ne Marinenmokus-tokeneina vai haluatko vaihtaa Bitcoinin tai johonkin muuhun, ihan itse päätä, tai fiat-rahaa, näin. Ja swappaus tarkoittaa sitä, että ne, joilla on steikattuja Metfi-tokeneita, niin ne voivat vaihtaa niitä steikattuja Metfi-tokeneita näihin Marinenmokus-tokeneihin. Se, että kuinka monta niitä pitää vaihtaa, sitä emme tiedetä, koska se selviää vasta sitten, kuinka monta pistettä on jaettu, minkä verran on tokeneita, Metfi-tokeneita siellä steikattuna, niin siellä tulee nämä kertoimet. Eli Frimppi saa 1 kertoimen ja Humpback 1,9 kertoimet, minkä verran niitä tokeneita se voi käyttää siihen ostamiseen. Mutta kaikkia ei välttämättä kannata käyttää. Tämä ei ole mikään vinkki, mutta mä en ainakaan halua kaikkia mun Metfi-tokeneita steikattuja, koska se siellä pyörii steikkaus koko ajan joka tapauksessa. Ja Metfillä on hyvä arvo ja hyvä likviditeetti. Mutta jokainen päättää, miten tekee. Ja staking on sellainen, että se kestää 13 kuukautta, eli käytännössä 24, ei siis 4 viikkoa on aina yksi jakso, eli se on semmoinen 13 jakson, tässä on oikeasti 13 jakson steikkausperiaate, koska se on vuoden mittainen, mutta vuoteen mahtuu 13 4 viikon jaksoa, eli aina 4 viikon välein voi nostaa ne steikkaustuotot ulos, tai laittaa ne takaisin sinne ja antaa korkoa koron päälle kasvaa. Einstein sanoi, että korkoa koron päälle on maailman 8. ihme, mutta itse päätän, mitä teen. Ja, eli toisin sanoen vain steikattuja Metfi-tokeneita voi swapata silloin ennen kuin se airdroppi jaetaan, ennen kuin alkaa tämä treidaus. Itse päätät, että minkä verran niitä vaihdat. Ja se menee vähän sitten semmoisen arvauksen päälle, että sitä ei anneta sitä tietoa etukäteen. Silloin vaan voi vaihtaa ja vaatia Treasurysta nämä, ettei menetä sitä alkuperäistä NFTtä ja saa lisää poveria ostaa tai hankkia näitä Metfi Marine Moguls NFTtä. Ja tässä kannattaa muistaa, että sä voit omistaa siitä NFTstä vain sen pienen osuuden ja sä voit heti myydä ja kaupata ja ostaa lisää. Et jos et sä halua niitä steikattuja metriä käyttää, sä voit käyttää ulkopuolista rahaa. Eli jos sulla on jemmassa, niin ja sä oot Metfin jäsen, niin sä voit ostaa sitten sillä hinnalla, kun sillä myydään niitä. Se hinta määrittelee se, joka sitä myy. Eli jokainen määrittelee oman hinnan, millä hinnalla myy omia NFTn osia. Eli sinä päätät ainoastaan sitä hinnasta, millä hinnalla myyt. Tämä on aika mielenkiintoista. Tämä on uudenlaista hommaa. Ja sitten tässähän oli siis nämä steikkausbonukset. Sä voit vaatia Treasurysta sieltä Marinenmokulssista vaihtoja. Sitten saat sitä airdroppia ja sitten sä voit myydä. Eli tässä on aivan mahtava mahdollisuus. Ja tämä sosiaalisen median kampanja avaa ovet tälle airdroppille. Ja mennään katsomaan, miten se toimii. Sillä on oma sivu. Ja tässä aina kun mennään tänne näin, niin sinne mennään sitten hyväksymällä, että on ihminen. Eli tässä on oma sivunsa. Näin. Ja tässä mä oon nyt kerännyt yli 1600 pointsia. 44 päivää on aikaa kerätä. Sä yhdistät sun metamaskin tähän näin, missä sulla on se NFT. Ja sitten täällä alapuolella on myös kohta. Tuo nyt mun niin täällä on näin, että yhdistä sun lompakko.
Eli mä oon tehnyt, yhdistänyt mun lompakon, missä mulla on tämä Metvi NFT, mä oon yhdistänyt sen tähän näin. Ja sitten sä voit tehdä niitä tehtäviä, mitä siellä on. Eli niistä saa tiettyjä pointseja. Ystävien tuomisesta, täällä on sun henkilökohtainen linkki, sä saat 3 pistettä, kun tämä jäsen tekee vähintään 1 tehtävän. Ja tässä nyt näkyy, että 3 kertaa on tämä mennyt ja mä oon ansainnut siitä 9 pointsia. Tälleen täällä näkyy sitten, minkä verran porukkaa sinne on tullut. Ja sitten sä vaan käyt lukemassa näitä artikkeleita ja tykkäämässä. Tässä siis tehdään tykkäämistä, jakamista, kommentoimista. Sitten äänestetään täällä Certikissä. Mä oon nyt tämän päivän työt tehnyt, eli mä en nyt pääse sitten näyttämään näitä. Täällä on päivittäinen koodi, joka lisätään. Ja tällä kertaa se esimerkiksi se koodi löytyy täältä, mäpä näytän. Eli se löytyy Metfin videosta. Ja tässä nyt näitä videoitahan tulee, mutta tässä on hyvin esillä se, että minkälainen koodi se on. Eli kun täältä kun mennään, tänne yleensä tykätään, mä oon tykännyt jo kerran siitä. Sitten tänne kommentoidaan. No mä oon kommentoinut tänne jo, mä oon kirjoittanut sinne, this is fantastic. No näin. Sisään kommentin. Ja sitten Today's Daily Code Kiplin. Se on aina tämmöinen 6 isoa kirjainta löytyvä sana. Ja sitten se kopsataan ja sitten sä laitat sen tänne daily koodiin. Ja silloin se muuttuu vihreäksi. Mä en nyt voi näyttää sitä, sori. Se muuttuu vihreäksi ja sitten kun sä laitat sen koodin sinne, sä saat 10 pistettä. Ja näin. Niin täällä on joka ikisellä niin kuin mahdollisuus saada, siellä on 1 pisteen juttu ja siellä on 3 pisteen, niin kuin tässä nyt on 3 pistettä. 3 entries tarkoittaa 3 pistettä, kun käy tykkäämässä TikTokissa. Tai tässä on 10 tunnin päästä voi tehdä uudelleen ja uudelleen se kertoo näitä asioita. Näin. Täältä kerätään nämä pointsit. Ja tässä se oikeasti on. Mitä enemmän sulla on niitä pisteitä siellä, täällä näin, sen suuremman kakun sä saat siitä iDropista. Ja tämä on hyvin yksinkertainen toiminta. Sä voit siis yhdistää sun metamaskin tai boletin tähän. Tämä ei ole yhtään sen vaikeampaa. Eli mikä sitten tekee näistä marinimokusseista haluttuja? Niin tässä on hurjat palkinnot, eli 3 miljoonalla. Sitten on nämä lisäpalkinnot, 2 500. Eli 2 500 NFTtä sisältää näitä lisäpalkintoja, 2,9 miljoonaa USDT. Sitten sä voit swapata marinimokusseja tähän Metfi-juttuihin ja muihin ansaintamahdollisuuksiin. Stakeout-bonukset, 28 välein voit nostaa, päivän välein voit nostaa ne. Sitten sä pääset näihin lisäpalkintoihin ja palkkioihin. Sä voit myydä niitä ja sen kesken ne, jotka siellä kauppaavat. Siellä ei muut voi ostaa. Ja ulkopuolista ei voi näitä ostaa, jos ei ole NFT. Sitten, nämä on harvinaisia, niitä on vain 10 000 kappaletta. Ja sä voit yhdistää niitä, muokata niistä ihan oman näköisiä. Se on ihan hauska juttu minun mielestä. Että se riippuu sitten siitä, että mikä NFT sulla siellä on. Että onko sulla shrimpi vai krabbi vai octopus tai fisu tai delfiini tai joku muu. Niin sä saat selville sitten sen. Eli ne askeleet sitten, että miten sä pääset tähän mukaan. Niin sulla pitää olla joku Web3-lompakko, esimerkiksi Metamask just. Lataat sen tietokoneelle tai puhelimeen. Ja talletat ne salasanat tarkasti, etkä ikinä, et ikikuunaan päivänä anna niitä kenellekään. Et kenellekään. Ei kellekään. Jos joku admin ottaa sinun yhteyttä ja sanoo, että nyt mä tarvin sun nämä salasanat, niin se on rosvo. Se varastaa sulta sen sun tilin tyhjäksi. Ja sitten siirrä sinne BNP-kryptoa, sieltä voi todennäköisesti sieltä Metamaskin lompakosta ostaakin sitä, tai sitten jostakin pörssistä voit siirtää sen BNP sinne lompakkoon. Eli se pitää olla Binancen lohkossa, Binancen ketjussa tämä systeemi toimii siellä. Eli ne pitää olla niitä, ei Ethereumissa. Siirrä sinne vaikka 20, niin sä saat ostettua sen planktonin ja kokeilet sitä juttua, ja sitten kutsujan username Moby Dick Meta, sä oot saanut multa linkin tai joltakin sun kutsujalta, niin käytä sitä linkkiä. Mutta
On tosi tärkeää laittaa sen kutsujan tämä koodi, mikä se sitten on. Koska jos sä oot mennyt surffailemaan sinne Metvin jollekin sivulle, ja sit sä luulet, että sä klikkaat sun kutsujan liittymislinkkiä, niin se menee ihan jonnekin muualle. Mulle kävi tällä tavalla näin. Niin tarkasta se, että sä voit laittaa sen kutsujan käyttäjänimen, se on siinä lopussa. Sitten sä voit liittyä iDroppiin. Käytä sitä virallista kutsulinkkiä, jonka mä justiin näytin siinä. Käytä sitä tai käytä sitä sinun kutsujan kutsulinkkiä sinne. Että sä oot varmasti oikealla sivulla, nimittäin niitä huijareita on täälläkin joka puolella nettiä. Ja sitten yhdistä se sinun web-lompakko sinne iDrop-sivulle sinne, mistä mä äsken näytin sen. Eli se tulee sinne alas. Tänne näin. Tähän kohtaan, Connect Your Wallet, saat siitä 5 pistettä, kun sä sen yhdistät sinne. Ja sitten alat tekemään niitä päivittäisiä tehtäviä ja kerää niitä tehtäviä. Ja tietenkin alussa eka kerralla saattaa mennä kauan aikaa, jos et sä ole kirjoitettuna sun Facebookiin, Telegramiin, YouTubeen ja niin edelleen. Ja voithan sä toki tehdä sitten uusia tilejäkin Twitteriä, jos ei sulla ole LinkedIn, mitä sulla on TikTok. Sähän voit tehdä ihan tätä varten, että sä saat enemmän pisteitä. Mutta ihan itse voit valita, että haluatko tehdä kaikki pointsit kerätä. Niitä sitten voit tehdä ja siellähän tykätään, jaataan, kommentoidaan, äänestetään ja niin edelleen. Ja sitten jos haluat tuoda niitä ystäviä, niin ihan hyvä, mutta se ei ole pakollista. Tätä mä haluan korostaa, että täällä on näitä jackpotteja, eli näitä lisävoittoja sitten niissä. Ja niitähän on sillä tavalla niin, että se on randomisti arvottu 2 500 NFT. Näitä NFT:itä tulee olemaan sitten Marina Mukus NFT:itä, näitä uncommon, eli niinkö ne on erittäin, tai ne on harvinaisia, 50%, tosi harvinaisia on 2 400 NFT:itä, eeppisiä on 10%, legendaarisia 5% kaikista ja myyttisiä 1%. Ja tässä sanotaan, että miten ne on jaettu sinne. Myyttisiin, legendaarisiin, eeppisiin, harvinaisiin, siellä on tonnin bonuksia, 123 kappaletta uncommon, eli tällaisiin, ja 1000x, eli kymppejä on näihin uncommoneihin, on 1000 kappaletta, 10 USDT, sitten legendaarisiin näihin, on 20 000 metriä yksi, toinen on 10 000, sitten on harvinaisia 10 kappaletta tonnin, ja 100 kappaletta näille. Ja näiseen menee nämä syystä eeppiset, 10% eeppisiä. Ja se, että minkälainen NFT sulla on, niin sitä mä en voi sitten tietää, miten sä sen muokkaat. Minkä verran, onko se kokonainen, onko se puolikas, onko se joku osuus. Se riippuu vähän siitä. Eli sä muokkaat sitä. Tässä nyt näkyy, että täällä on solmio. Tässä on myös kaulakoruja olemassa. On tämmöisiä takkeja tai jonkinlaisia toisenlaisia. Sitten on tämmöisiä työkaluja. Siellä on lapioa ja siellä on kassakonetta, siellä on tällaisia kultaisia näppäimiä. Tässä on tämmöinen hattu, no täällä on antenni päässä hattuna. Sitten on joku eeppiset lasit ja tällaiset näin. Eli sitten kun sä saat sen NFT, niin Mogulin airdropin, niin sitten sä alat kraftaamaan sitä sinun NFTtä. Se on ilmasta, eli sä muokkaat siitä. Onko sulla sitten siellä, mikä sulla on? Jos sulla on plankton NFT, niin siinä on varmaan se on ihan perus. Kaikki alkaa planktonista. Niin kuin tässä on, life begins with plankton. Sitten sä voit korottaa sun NFTtä. Eli mitä korkeampi sulla on se NFT, se Metvi, alkuperäinen NFT, jos sulla on vaikka siellä shrimpi, niin sä saat siihen jotakin muokata. Jos sulla on crappy, octopus, fish, delfin, shark, orca, whale, shark, whale ja humpback, niin sä pystyt sitä muokkaamaan tosi, tosi erinäköiseksi. Mutta se tulee muokata kuitenkin. Ja sitten sä löydät sieltä ne palkinnot. Ja sellainen, jolla on kokonainen Marine Mogul, saa tämmöisen Metpotin. Metpot on tämmöinen nopea treidauspotti, joka toimii sitten sillä tavalla, että USDT ja Bitcoin pari on vähintäänkin. Ja sitä on testattu, siellä on tullut 2-numeroiset tuotot kuukaudessa, eli se on mahtavaa. Ja siihen mä oon todella kiinnostunut saamaan tämän Metpotin.
Tokihan sä voit ottaa useammankin marinemokulssin, pyrkiä tähän ainakin. Eli se on sitten lisää passiivista tulovirtaa tämä Metpotin käyttäminen. Mutta vain niille, joilla on kokonainen marinemokuls. Eli jos sä saat iDropissa vaikka puolikkaan, sä voit swapata sitten siinä 3 päivän aikana, siinä on 2-3 päivää aikaa swapata niitä steikattuja metfitogeneita, niin sä voit swapata niitä sitten siihen, että sä saat kokonaisia. Ja sitten sä saat lahjaksi tämän silloin 25. päivä. Ja tämä on aika mahtavaa. Ja sitten meillä on 2-vuotisjuhlat. Siellä on sitten lisäetuja niille, jotka menee sinne juhliin. Ja miten tähän pääsee mukaan, niin todellakin meillä on erilaisia NFT:itä. Tarvitset sen kuitenkin sen Web3-lompakon. Ja kannattaa huomioida, että tämä on Binancen lohkoketjussa. Certik on auditoinut meidät. Ja CoinMarketCap on sitten virallisesti, me ollaan 400 parhaan joukossa oleva tokeni. Ja sitten sä voit kutsua ystäviä liittymään mukaan, ja siellä on lisää bonuksia, sä saat matriisibonuksia, joku ostaa NFT, niin sä saat siitä 5% bonusta, ja sitten kun ne alkaa, niitä matriisit on semmoinen hybridimatriisi tässä, ei hypitä tasolta toiselle, vaan se menee silleen, että joka kerta, kun sä korotat sun paketin, niin sulle avautuu uusi matriisi ja sinne tulee sitten saman paketin omaavia. Esimerkiksi meille tuli nyt näitä sharkkeja tässä 3 kuukauden aikana, 41 kappaletta. Meillä oli itse niitä otettu, mutta ne tuli sieltä meidän alalinjan, jotka oli tullut meidän tiimiin sinne alalinjaan. Niin ne, tai spillover, se voi tulla ylhäältä, se voi tulla alhaalta. Niin sieltä tuli sitten ja se oli ihan mukava potti. Ja näistä tulee sitten 5% aina siitä myyntihinnasta. Sun humpbackin myyntihinta on 2300, 102 300, eli se on arvokkain. Ja siitä 5% on aika hyvä summa. Ja nyt sitten aletaan katsomaan sitten niitä kysymyksiä ja vastauksia, niin nyt voi esittää kysymyksiä. Mä sammutan tämän nauhoitukseen. Ja kiitos, kiitos, että olit mukana ja esitit aktiivisesti näitä kysymyksiä. Ja mä laitan tämän nauhoituksen nyt sitten sinne kanavalle, niin sä voit katsoa ja vielä tarkistaa lisää näitä asioita. Ja nähdään seuraavassa webinaarissa ja mahtavaa päivää ja iltaa ja viikkoa sulle. Moi moi! Ever dreamed of unlocking a treasure chest in the digital world? What if you could land a free ERC-404 NFT that might just hold a $100,000 cash prize you can claim instantly? Think it's too good to be true? Think again. Welcome to the world of Marine Moguls, where your NFTs are keys to hidden treasures worth a total of 2.9 million USDT. Imagine this, 2,500 of our Marine Moguls come with prizes attached, ranging from 10 to 100,000 USDT. That's right, a quarter of all Marine Moguls are waiting to make you richer. Got your Marine Mogul? Just log into our app, check your NFT, and if there's a prize, claim it with a simple click. Yes, it's that easy to claim your fortune. Remember, prizes need a little extra magic called crafting. Crafting is free and exclusively available to MetFi members only. Only MetFiers can unlock those coveted rewards. Ready to embark on this incredible adventure? Join our free airdrop campaign now at airdrop.marinemoguls.com and dive into the ocean of opportunities Marine Moguls offers. Don't miss out.